Kivan näköinen. Joo. Joo, hyvä. Oli kyllä aika jännä testata sitä. No joo. Miltä tuntuu, kun hengitys ei kulje. Todellakin. On niin mahtavaa, kun on treenannut sitä hengitystä ja hengitys kulkee syvään. Ja... Kyllä. Mutta sai ehkä sellaisen kokemuksen siitä, että miltä tuntuu puheammattilaisesta, jonka ääni ei kulje niin vapaasti kuin voisi kulkea. Kyllä. Kun miettii esiintymistilannettakin, kun se hengitys nousee sinne korviin, niin kyllä se niinku, toi mun mielestä hyvin konkretisoi kyllä sitä. Ihan totta. Joo. Ja sit just monesti silloin, kun se äänenpidäs toimii, on vähän pientä jännitystä ilmassa, niin sit just se hengitys jää sinne ylös. Niinpä. Että et se on melkein niin kuin olisi semmoinen korsetti päällä, vaikka joo, ei ihan olekaan. totta. Niinpä. Mitä sä kirjoitat? Tämmöistä ärsyttävien tai häiritsevien äänenlaatujen listaa. Okei. Joo. Mihinkä tarkoitukseen? Meinaatko sä blogia siitä vai? No joo, mä ajattelin, ja siis tää on niinku yhdestä koulutuksesta kerätty. Okei. Tämmöisiä ihmiset niinku on sitten kertoneet, että mitkä äänenlaadut heitä ärsyttää. Ja... Mitä siellä on? Nariseva ääni, nasaali ääni, kireä ääni, huokoinen ääni, honottava ääni ja kiveä ääni. Joo. Ja hengästynyt puhetapa. Totta. Joo. Tämä on semmoinen jännä kysymys, tämä niin ärsyttävät äänenlaadut, että voiko äänivalmentaja niin sanoa, että joku ääni on ärsyttävä? Niin, joo, mä ymmärrän ton pointin. Toisaalta mä oon niin miettinyt sitä sillä lailla, että jos me ei puhuta niistä asioista, niin silloin ei voi mitään oppiakaan, että kun kuitenkin kannattaisi yrittää suhtautua niihin äänenlaatuihinkin niin, että ne on vaan ääntöväyläasetuksia ja niin kuin viedä sitä viestiä myös eteenpäin, että ne ei ole mitään henkilökohtaisia ja persoonallisia tai persoonallisuuden piirteitä, joita pitäisi jotenkin hävetä, vaan se on vaan joku tapa, joka on jäänyt jostain. Totta. Tai joku johonkin tunteeseen liittyvä juttu. Kyllä. Ja me pystytään niihin vaikuttaa ja niitä muuttamaan, jos ne häiritsee. Toi on kyllä ihan totta, että tietysti jokaisella on se oma persoonallinen soundi ja klangi, mutta yleensä sit, jos se ääni on ärsyttävä, niin siinä ärsyttää jotenkin se, että se ei tuu sieltä sillain niin optimaalisesti kuin se voisi tulla. Joo. Elikkä että oikeastaan siinä on just kyse siitä äänikorsettien niinku avaamisesta. Joo, ehdottomasti. Joo, ja just mitä sanoit ääntöväylästä, niin sekin on ihan totta, että kun miettii, niin hirveän paljon vaikuttaa just se, että kuinka paljon siellä on tilaa siellä suussa, jos se leuka on esimerkiksi jännittynyt, tai jos se kieli on tottunut vähän laiskotteleen tai muuta, niin että miten pienillä asioilla siihen ääneen saa kantavuutta ja soivuutta ja kestävyyttä. Niinpä. Onneksi me saadaan nyt viedä näitä juttuja eteenpäin. Niinpä. Ja mikä parasta, niin pystytään kaikkien mahdollisten ihmisten saataville tuomaan äänitreeni, koska kyllähän äänivalmennusta on saatavilla, mutta ihmiset ei ole välttämättä kauhean tietoisia siitä. Joo, sepä. Et jos on vaikka niska kipeä, niin mennään hierojalle, mutta jos on ääniongelmia, niin ei ehkä kaikki osaa edes etsiä äänivalmennusta. Niin, että sitten lähdetään laulutunnille ja sitten se on hyvin niin kuin säkästä kiinni, että minkälaisia ohjeita sitten puheääneen sieltä laulutunnilta tulee. Niin. Niinpä. Ei välttämättä tuu. Ei välttämättä tuu. Niinpä. Niin. Ja sitten puhumattakaan hinnasta, että jos käyt yksilötunneilla, niin se on kuitenkin aina vähän arvokkaampaa. On. Tai huomattavasti arvokkaampaa. Paljon. Niin. Vaikka silti ehdottomasti kannattava sijoitus. Kyllä. Laulutunnit ja yksilövalmennus myös puheessa. Niin. Että, joo, mutta tämä on kyllä ihan totta, että mä en olekaan miettinyt, mutta varmaan niin kun tähän asti se on ollut sitä se omasta äänestä huolehtiminen, että ehkä just mennään sinne laulutunnille tai sitten johonkin kuoroon ja harrastetaan sitä ja pidetään sillä yllä sitä oman äänen terveyttä. Niinpä. Mutta sitten se, että nyt on mahdollisuus ihmisillä tulla verkkoon treenaamaan sitten ja ne saa kaiken meidän molempien tietämyksen. Kyllä. Että sullakin on ihan huikea koulutus, että sulla on oikeasti ensin on sitä ilmaisukoulutusta ja äänen koulutusta laulupedagogina ja sit sä oot opiskellut vielä vokologiaa, että äänitiedettä ja puhetekniikan opetusta. Aivan, ja sitten taas toi sun osaaminen, että kun sulla on niinku sekä kehon että mielen hyvinvoinnista ihan valtava tietämys ja kokemus ja kaikki, että kun oot tanssiliiketerapeutti ja kehonhuollon ammattilainen sen laulunopettajataustan lisäksi, niin se on se on musta niin hyvä paketti vaan siihen oman äänen etsimiseen ja löytämiseen, että
Se on kyllä sillain totta, että jos mä mietin, että mikä mua on äänenkäyttäjänä auttanut eniten, niin kyllä mua on siis totta kai auttanut se ihan ne ääniharjoitteet, mutta hirveän iso osa on ollut se, että on osannut vapauttaa niitä sekä tunnejumeja että sit niitä kehon kireyksiä ja jännityksiä. Et ne on jotenkin tuonut sitä ääntä sit vielä vapaammin esille ja jotenkin, että se ääni pääsee sellaiseen omaan optimaaliseen potentiaaliinsa. Niinpä. Joo. Ja mulle taas on sitten ollut niinku huima oivallus esimerkiksi se, että missä asennossa kieli on. Miten paljon se vaikuttaa siihen, että miten se ääni toimii ja soi ja miten sillä voi tehdä eri äänenlaatuja. Mutta pitäisikö meidän tästä kurssista voitaisiin kertoa. Noikin on kyllä kivan näköisiä. On ne kyllä ihan kivoja. Mutta ehkä voitaisiin tosiaan. Eli meillä on tulossa vaikuttava ääneni verkkovalmennus ja tässä on 10 viikon harjoitteluohjelma ja siihen ohjelmaan kuuluu hirveä määrä videoita ja kirjallisia ohjeita ja sitten on lisäksi semmoinen puuhakirja, työkirja, mihin voi tehdä omia muistiinpanoja ja siellä on tehtäviä ja pohdittavaa vielä. Kyllä, että sinne saa kaikki parhaat oivallukset sitten merkitä. Niinpä. Ja sitten meillä on live-webinaareja, joissa sitten saa vielä syventää sitä omaa oppimista ja kysyä kysymyksiä, joita on kurssin aikana tullut esiin ja ne on kans ollut tosi suosittuja ja kiiteltyjä juttuja. Ja tästä tosiaan jo puhuttiinkin, että 2 äänivalmentajan jatkuva tuki oikeastaan voisi sanoa näin. Joo. Ja kaikki mahdollinen osaaminen. Et sinne kurssiin on ympätty tosiaan aika paljon enemmän kuin mitä 10 yksilötunnissa esimerkiksi ehtisi käydä läpi. Joo. Et kurssi on rakennettu niin, että siellä on tietyt perusharjoitukset, mitkä toistuu koko kurssin ajan. Ja sitten joka viikko tulee sellaista syventävää asiaa. Ja sitten sen oman kiinnostuksen mukaan ja sen aikapanoksen mukaan, että kuinka paljon haluaa siihen omaan äänensä sijoittaa, niin sitten voi sieltä lukea ja opiskella ja treenata ja ennen kaikkea käytännössä kokeilla. Tämä kurssi on hyvin käytännönläheinen, että ei ole kovin paljon sellaista teorialuentoa, että kerrotaan siinä harjoittelun lomassa niistä asioista ja sä samalla koko ajan tutkist sun kehossa ja tunnustelet, että miltä ne asiat tuntuu. Niinpä. Ja sitten me kannustetaan opiskelijoita tosi paljon siihen, että niin kuin uskaltaa jakaa kokemuksia myös siellä meidän Facebook-ryhmässä, että meillä on niin kuin opiskelijayhteisön tuki myös. Kyllä. Sitä me pidetään tosi tärkeänä tuossa äänen treenaamisessa, että voi kysyä kysymyksiä myös sitten niiltä opiskelijakavereilta. Ihan totta, miltä tää susta tuntuu? Onko tää normaalia, että mulla tässä kohtaa vähän joku paikka kiristyy? Sitten joku vastaa, että että ihan totta, että mullakin kyllä tässä, mutta toisaalta musta tuntuu, että välillä että ehkä tää kuitenkin toimii näin. Ja sitten siihen tulee äänivalmentaja kommentoimaan ja sanoo, että hei, että hyviä pointteja, että tarkistapa vielä, että onko sulla esimerkiksi niskassa jotain, mitä sä voisit rentouttaa. Niinpä, joo. Ja sitten me ollaan niinku mietitty tää niin, että kun tässä on niin hirveästi tätä materiaalia, niin tää on myöskin ensinnäkin ne harjoitukset tulee viikoittain ja sitten se, että ne on siellä vähintään puoli vuotta vielä nähtävinä. Kyllä. Että voi ihan rauhassa niihin tutustua ja treenata ja syventää sitä omaa oppimista sen kautta. Joo. Eli materiaalia on hirveästi, mutta se ei tarkoita sitä, että tämä kurssi on semmoinen hirveä maraton ja työmaa. Että tämä on niinku parhaimmillaan sellainen, mikä tosiaan lisää sun energiaa ja jaksamista ihan tosissaan. Joo, mitään semmoista ääniharjoitusähkyä me ei kellekään haluta, että sillä lailla on mietitty. Niinpä, on pureskeltu sillä ne materiaalit tosiaan viikoittain semmoisessa loogisessa järjestyksessä, että lähdetään sieltä sitten menee syvemmälle ja syvemmälle kurssin aikana. Niinpä. Olisi aika upeata saada sutkin mukaan. Kyllä. Sinne. Ja sitten siis pitää sanoa, meillä on huiput bonukset. Maria on tehnyt syvävenytyksestä sellaisia e-kirjoja. Ja siinä on sekä ton niin kuin rintakehän avaukseen, pallean rentouttamiseen, niska-hartiaseudun rentouttamiseen. Kaikki nämä on tosi niin kuin vahvasti liityksissä ääneen. Totta. Ja se koko meidän asento, kun me saadaan tietyt lihaskireydet sieltä rentoutettua, niin vaikuttaa hirveän paljon sit siihen, että miten se ääni soi ja miten se hengitys pääsee sinne syvälle.
niissä syvävenytyksissä harjoitellaan samalla koko ajan rentouttavaa hengitystekniikkaa, mikä sitten on sellainen, minkä voi palauttaa ihan tuolla arjen kiireessäkin sit mieleen. Et hetkinen, uloshengitys, pieni viive ja anna ilman mennä itsestään. Sitten on jo rauhoittuneempi olo. Niinpä. Ja sitten kun me tiedetään, että tämä maailma keskittyy paljon tekstin ympärillä, niin me ollaan tehty myös tämmöinen podcast-sarja, jota sitten saa bonuksena myöskin kuunnella. Joo, ja se on sitten siellä tosiaan kuunneltavissa. Ja siellä on meidän parhaita juttuja sitten, mitä ei ole muuten siinä kurssisisällössä, niin mitä voisit vaikka kuunnella työmatkoilla tai missä vaan. Niinpä. Kulkee mukana. Joo. Sitten meillä on vielä yllätyslahja. Ai niin? Joo, mutta ehkä me ei siitä hirveästi kerrota, mutta sanotaan, että se liittyy, se on semmoinen pieni tehopakkaus ja työkalu, joka auttaa ihan hirveästi siinä purentalihasten ja äänentuottoelimistön rentouttamisessa. Niinpä. Kyllä. Joo. Että siis mä jotenkin taas niin tulee tää täpinä, että vitsi, meillä on hyvä kurssi! Joo. Mä en kestä. Niinpä. No annetaan se täpinän näkyä. Ehkä jos se näkyy meissä se täpinä, niin se on ihan luonnollista. Joo. Niinpä, joo. Mut hei, ihmisiä varmaan kiinnostaa myös kurssin hinta. Ai totta. Niin, elikkä puhuttiin sit yksilövalmennuksesta, että se on pikkusen arvokkaampaa, että jos tulee Liisille tai mulle Skype-valmennukseen, mikä on siis tosi hyvä vaihtoehto myös, niin 10 Skype-tuntia maksaa 700 €, jos ajattelet, että 1 tunti maksaa 70. Niinpä, kyllä. Niinpä. Sitten voi tulla 10 viikon kurssille, missä materiaalit on hirveän pitkään senkin jälkeen käytettävissä ja se maksaa vain 270. Et siinä on aika huima. Kyllä. Sitä voi sitten laskeskella prosentteja, että kuinka paljon enemmän tavallaan sitten saa sitä sisältöä siihen. Ja voi missä vaan ja milloin vaan sit palata niihin harjoituksiin. Niinpä. Ja parhaassa tapauksessa sä löydät sieltä kurssilta niitä niin kun, sun omia kollegoja ja voit jakaa niitä just sun ammattikuntaan liittyviä äänenhaasteita. Kyllä. Ja toisaalta myös siellä ryhmässä voi olla toiselta alalta erilaisia näkemyksiä ja sekin tuo hirveästi sit rikkautta. Samalla niin kuin Liisin kanssa meillä tässä, vaikka meillä on hyvin yhtenäinen se jotenkin ne arvot ja se, miten me ääntä katsotaan tosi psykofyysisesti isona kokonaisuutena, mihin vaikuttaa kaikki. Mutta se, että meillä on pikkusen koulutuksellisesti eri tulokulma, niin me opitaan toisilta tässä koko ajan, kun me tehdään juttuja yhdessä. Näin se on. Joo. Hienoa. Ja sitten jos sä mietit sitä vielä, että miten voi muka ääntä treenata verkossa ja niin kuin, tuleeko treenattua, niin me ollaan sitä mieltä, että ensinnäkin, että tulee treenattua, kun ne tulee joka maanantai sulle ne uudet harjoitukset sinne sähköpostiin. Ja sitten toisaalta se, että me ollaan mietitty ne harjoitukset tosi tarkkaan, että ne on semmosia, mitä on helppo tehdä yksin ja mitä ei voi sillä lailla tehdä väärin, että sä voisit jotenkin vahingoittaa sun instrumenttia. Ja aina sä saat tarkat ohjeet siitä, että miltä niiden harjoitusten pitäisi tuntua. Kyllä. Ja me myös kannustetaan ja potkitaan vähän takapuolelle siellä Facebook-ryhmässäkin, että herätellään sitä keskustelua ja kysytään, että mitäs tämän viikon treeniä ja joko on katsottu matskuja ja mitä ajattelette tästä ja sellaista. Että, kyllä. Ei varmaan jää kiinni siitä, ettei olisi saatavilla tukea ja kannustusta siihen harjoitteluun. Ja jos sulle jäi vielä jotain kysymyksiä, niin siellä meidän kurssin esittelysivulla on, siellä ihan alalaidassa on usein kysyttäjä kysymyksiä, niin sieltä kannattaa vielä tarkistaa, että jos on vähän semmoinen, että onkohan tämä kurssi mulle tai onko tämmöinen ja tämmöinen äänen ongelma semmoinen syy jäädä pois, niin katso vielä sieltä, koska tosi paljon pystytään niinku ääniongelmienkin kanssa niinku tekemään tai että ratkaisemaan niitä. Joo. Niitä. Eipä oikeastaan sellaisia toivottomia tapauksia ikinä tullut vastaan äänen kanssa, että se on huikein mielenkiintoista, että miten pienillä jutuilla siihen ääneen voidaan todella vaikuttaa. Niinpä. Ja sit meillä on myös tässä 100% rahat takaisin takuu. Et jos käviskin niin, että sä teet harjoituksia ja säännöllisesti treenaat sitä ääntä ja tuntuu, että ei kuitenkaan niin saa sitä hyötyä, mitä on tullut hakemaan, niin siinä tapauksessa
me palautetaan sulle rahat, koska ei me haluta, että tämä kurssi niinku tuottaa sulle lisäongelmia, vaan päinvastoin. Kyllä. Joo, ja tosiaan jos sä oot epävarma, että onko tämä kurssi sua varten, niin lue se UKK, ja jos vielä jää jotain kysyttävää, laita ihmeessä sähköpostia, että me kyllä tosi mielellään vastaillaan sun kysymyksiin. Niinpä. Ja haluttais sut ehdottomasti nyt just mukaan, Todellakin. koska ei olla ollenkaan varmoja vielä, että milloin on seuraava vastaava kurssi ja toteutuuko tämän muotoisena sitten ja millain. Kokeiletko taas? Joo. Tää on kyllä niinku ihan hirveetä. Joo. Siis mieti, jos sulla olisi kaulalla tämmönen puristus. Aivan. Olisi se kyllä aika kauheaa. Mä otan pois. Joo, no hyvä. Joo. Mutta jos sulla tuntuu semmoiselta, että semmoinen panta tuossa kurkulla, niin kannattaa ehkä tulla tsekkaan kurssille, että saisiko sille jotain apuja. Joo, heitetään tää pois. Heitetään. Nähdään kurssilla. Nähdään.